ase, mikä mulla on. Tällainen lumenen ruusujen aika. Sävy 15. Ja mä sain tän kerran, kun mä menin sellaiseen muotinäytökseen. Ja sieltä sai lahjakassit mukaan. Sävyssä BLS 14. Onko se muka se sävy? On sillä nimi. Snow Cone, Cornet, Sucre, whatever. Ja tää on niin barbipinkki, että ei tää edes sovi mulle.
yksin.